Pyörii. No niin, eli testataan tämmönen lupavapaa turvasumute, missä on häilytysääni ja sitten tulee mentolsuihke ja väriaine. Väriaineesta on puhuttu, että se kestäisi useamman päivän iholla ja vaatteesta lähtee pesussa irti. Ja tämän ei pitäisi olla kauhean kivulias, mutta tämän pitäisi pystyä pysäyttämään hyökkääjä. Ja tehdään tämä testi sen takia, että voidaan sitten oikeasti tietää, että toimiiko tämmöinen lupavapaa sumute. Ja testi tehdään sillä lailla, että mä lähden tuolta tulemaan kohti ja suurin piirtein 5 metriä ennen kohdetta, niin kaveri rupeaa tuosta painamaan sitten sumua silmille ja mä tuun niin pitkälle, kunnes mä joudun pysähtymään. Ja jos mä pääsen kohteen luo, niin omalla tavallaan testi on silloin perseellä. Eli silloin tää ei välttämättä toimi, mutta ollaan varmoja tästä ja testataan. Okei. No niin, ja sitten tehdään. Kirvelee silmiä. Ei mitään mahdollisuutta pitää silmiä auki. Eli toimii. Melkoisen raikas olo on kaikissa saatanan sijaraimissa ja onteloissa, että kyllä tää mentolia on kirvelee aika perkeleesti. Enkä pysty edelleenkään pitää silmiä auki. Että kyllä tää toimii tällä lailla. Että nyt sitten odotellaan, että milloin tää rupeaa helpottaa. Oho, kyllä tää asiansa ajaa. Pikkusen kun saa silmiä auki, niin on kyllä välittömästi laitettava takaisin kiinni. Silmissä on vähän samanlainen olo, että jos oot vetänyt mynttoniaskillisen pureskellut suussa ja sen jälkeen otat huikan kokista, niin se kirvelytaso on suurin piirtein samantuntunen. Ei tää nyt suoranaista mitään kovinkaan isoa kipua aiheuta, mutta ei tää nyt kauhean kivalta tunnu. Ja ei pysty kyllä silmiä pitää auki. Ja se on sumutteen idea ilmeisesti, ja pitäisikin olla, että siinä annetaan sitten uhrille aikaa juosta karkuun. Nyt ei vieläkään. Ja nyt sitten vielä jännä juttu on tää väri, eli kun on puhuttu, että tää pysyy naamassa useamman päivän, niin tehdään tässä testissä sit sillä lailla, että mä otan huomenna aamulla kuvan mun naamasta ja sitten maanantai-aamuna, tänään on lauantai, niin otetaan nyt niin monena aamuna kuva mun naamasta, kun tää väri on tässä. Ja valmistaja lupaa, että tää lähes tinnerillä, niin mä en sitä turhaa rupea sitä tinneriä sitten tähän mun hipiään kokeilemaan. Eli käy tänään suihkussa, normaalisti pesen sampoolla ja näin poispäin. Nyt rupee jollain lailla, nyt mä pystyn jo näkemään asioita. Ei se helppoa edelleenkään. Oho. Nyt rupeaa olemaan semmonen olo, että periaatteessa pystyn kävelemään ja pystyn näkemään asioita. Silti vielä melko mukavasti kirvelee kyllä lähinnä tuossa silmien alueella. Tää on hienoa niin kun voi oman ruumiinsa laittaa tämmöiselle tieteen temmellyskentälle. Jos ei näitä testata, niin eihän mistään voi olla varma. Vähän on semmonen olo, että rupeaa nenäkin vuotamaan. Raikas olo. Jos tää tämmönen lupavapaa suihke, niin aika sanotaan lupaava tuote sinänsä, että ei aiheuta niin kuin
suurempaa kipua eikä suurempaa haittaa, mutta silti toimii ja on tehokas. Sanotaan, että tämmöisiin luvallisiin pippuri- tai chilipohjaisiin turvasuihkeisiin, niin tämän testin jälkeen niin en ole ainakaan itse vapaaehtoisesti menossa. Että sen verran voin sanoa, että ei tää niin kuin kauhean mukavaa. Veikkaisin, kuinkahan paljon minuutteja nyt on mennyt siitä, kun se suihkutettiin, että vieläkään ei ole niin kuin kaikki ihan viimeisen päälle. Että ei ole minkäänlaista mahdollisuutta esimerkiksi ajaa autoa. Kokeillaan, jos auttaako se, jos mä... Ei saatana, kyllä arat silmät. Se on näköjään vaan odotettavaa, että se haittuu. Ei siinä muu auta. Huhhuh. Semmoista mukavaa näin lauantai-iltapäivästä. Toi maksaa muistaakseni pikkusen alle 40 toi putki. Ja valmistaja suosittelee, että kun sitä on käytetty, niin sen jälkeen ostettaisiin kuitenkin aina uusi. Koska se omalla tavallaan sen käyttö on aina jonkinlainen paniikkitilanne ja ei välttämättä pysty hahmottamaan, että kuinka paljonko sitä on niin kuin oikeasti kulunut sitä ainetta ja 40 on aika pieni raha sitten taas siitä, että on jonkinlainen turva olemassa. No niin, nyt vois sanoa sillä lailla, että kirveily on loppunut, mutta niin raikas mentolin fiilis on kyllä vielä, että ei tässä niinku ihan kokonaan pysty silmiä pitää auki. Mä jännityksellä odotan, että mä pääsen tonne peilin eteen katsomaan, miltä tää mun naama näyttää. En tiedä, onko yhtään niinku vakavampi tilanne kuin aloittaessa, mutta joku on joskus sanonut, että mitä tahansa tälle naamalle tekee, niin se parantaa, mutta tiedä sitten. Maanantai-aamuna on jännä mennä ostaa aamukahvia, kun lähtee töihin. Joo. No nyt itse asiassa on semmonen olo, että jos olisi pakko, niin pystyisin ajaa autoa. Joutuu räpyttelemään silmiä aika paljon, mutta ei kirvele enää ja pystyy niinku näkemään ja toimimaan. Hirveän hyvää tää ei oo. Ei kannata niinku rupea ehdottaa työntää suuhun tätä. Joo, mä luulen, että testi on osoittanut sen, että tuolla suihkeella saadaan toimintakyvyttömäksi hetkeksi aikaa ja useammaksi minuutiksi se yleensä riittää. Ja mun mielestä toi toimii hyvin. Otetaan sitten lisää huomenna aamulla kuvia, että miltä tää naama näyttää. Yes.